No niin, moikka! Elikkä meikäläisen oppariaiheena oli tosiaan tämmöisen hyvän myyntitilanteen hallinta asiakaspalvelutilanteessa. Eli tarkoittaa nyt sitä, että on sellainen tilanne, kun asiakas tulee konttoriin asioimaan, vaikka pankin konttoriin, infoon tai kassalle, niin läpileikataan se tilanne, että miten se kannattaa hoitaa. Ja tämä opas on suunniteltu sillä tavalla, että voidaan hyödyntää myös muillakin toimialoilla. Et lähinnä se rajoite vaan, että asiakkaan pitää tulla jollekin palvelutiskille asioimaan, eli ei ole mikään aika varattu, vaan asiakkaita tulee lennosta. Ja vaiheet on jaettu sillä tavalla, että aluksi on katsekontakti ja tervehtiminen, sen jälkeen on asiakkaan ongelma kuunteleminen ja selvittäminen, sen jälkeen tarvekartoitus ja myynti ja viimeisenä asiakkaan hyvästeleminen. Okei, aluksi nyt asiakas tulee konttoriin sisään, niin mitä siinä tapahtuu? No siihen ihan aluksi niin tulee jonkunlainen katsekontakti siihen asiakkaaseen ja vaikka sulla olisi joku juttu siinä kesken tai joku toinen asiakas, niin voi hakea pienen katsekontakti ja vähän nyökätä, niin silloin asiakas tuntuu siltä, että hänet on huomioitu ja on tervetullut asioimaan. Ja siinä kun asiakas sitten tulee siihen sun pisteelle, niin totta kai tervehditään ja katsotaan vähän sen mukaan, että millainen asiakas siinä on oikein vastassa, että jos on vaikka vanhempi rouvashenkilö, niin hänelle ei sitten moikata välttämättä ihan samalla tavalla kuin vaikka parikymppiselle kundille, että käytetään siinä sitä pelisilmää. Ja kehonkieli on nyt ihan semmoinen yleisesti reipas, ei pidä mitään esittää, mutta semmoinen, että olette valppaana ja sen näköisiä, että olette valmiita palvelemaan sitä asiakasta. Ja kättely tilanteen mukaan aina ei ole todellakaan mahdollisuutta, kun asiakas tulee johonkin palvelutiskille, mutta jos siinä sattuu olemaan semmoinen sauma, niin miksei, se kyllä tuo viimeistään semmoisen todella tervetulleen fiiliksen.